Sonja Turunen, oppilaitospappi. Me ollaan täällä uudella LAMKin kampuksella. Säkin oot aloittanut täällä työt. Miten on alkanut? Kivasti periaatteessa on alkanut. Et totta kai täällä on vielä vähän tavarat hakee paikkaansa ja rakennustyöt on osittain vielä käynnissä. Mutta että tosi hyvä semmoinen tahtotila ja kärsivällisyyttä on opiskelijoilla ja henkilöstöllä siitä, että ei kaikki voi toimia vielä. Kerro vähän työstäsi ja miten se on nyt muuttunut tässä uudistuksessa. Täällä uudella kampuksellahan mulla on työhuone, mitä ei aikaisemmilla ollut. Ja ennen nämä LAMKin eri alat oli ympäri Lahtea. Ja nykyään ne on täällä kaikki saman katon alla. Niin sehän muuttaa paljon, että nyt täällä törmää opiskelijoihin ja henkilökuntaan ihan eri tavalla kuin aikaisemmin. Että ennen mä suhasin polkupyörällä pitkin Lahtea kampusten välillä ja kerkesin olla tietenkin paljon vähemmän läsnä. Minkälaisista asioista opiskelijat haluaa sun kanssa keskustella? Kerro vaikka semmoinen top 5 aiheellista. Hyvin arkisista asioista jutellaan, että parisuhteesta kaikkein eniten, joko siitä, että se puuttuu tai sitten nyt parisuhteessa on ongelmia. Ja yksinäisyydestä sitten myöskin kaiken kaikkiaan, että jos on muuttanut tänne toiselta paikkakunnalta, ei tunne oikein ihmisiä, ei ehkä siitä omalta alalta ole löytynyt vielä hyviä kavereita, niin yksinäisyys on iso haaste. Ja sellaiset niin kuin tulevaisuuden huolet, tulevaisuuden suunnitelmat, että mikä musta tulee isona ja työllistyykö tältä alalta ja jaksaminen kaiken kaikkiaan, että jos on opiskelun lisäksi työ ja perhe ja harrastuksia ja kaikki se pitäisi jollain tavalla yhteensovittaa, niin jaksaminen on tosi iso asia, mistä puhutaan. Miten tässä ajassa suhtaudutaan pappiin kampuksella? No, pääsääntöisesti todella hyvin. Et mä jotenkin jaksan ehkä vähän yllättyäkin siitä, miten myönteisesti suhtaudutaan. Et totta kai, että mä kuljen aina virkapaita päällä täällä, niin se on vahva viesti, vahva muistutus kirkon läsnäolosta tässä ajassakin. Mutta mähän en täällä julista, eli mä kunnioitan jokaisen omaa vakaumusta. Ja just eletään sitä arkea yhdessä. Et se on myöskin kyllä sitä niin kuin ilosanoman levittämistä jo itsessään. Sitten jos kokee niin, että ei halua papin kanssa keskustella, niin ei tietenkään ole mikään tarve, mutta osa kokee sen sitten taas just, että pappi on se klassisesti hyvin vaitiolovelvollinen ihminen, jolle voi puhua mitä vaan ja ne asiat jää siihen. Että tietenkin paljon sillä omalla käytöksellään voi vaikuttaa siihen, että miten minuun suhtaudutaan ja miten suhtaudutaan pappiin täällä oppilaitoksessa.